haukkaa pikkuponini. Peliä te pelaatte. No, millaisilla liikkeillä pelin voittaa? Tykkään noista toimintaukoista ja soltuista ja poneista. Kun meidän peli on vielä kesken. Laukkaa, laukkaa, pikkuponi.
Vieläkö lisää? Koppoti, koppoti, koppoti. Niin. Teidän ei varmaan pitäisi pelata tätä. Karhu! Matkalla. Mitä sinä olit lukemassa? Hei! Olisipa tosiaan olla ihka oikea taikuri. Ahaa! Mitäs kaikkea täältä löytyy? Karhu! Haluatko nähdä hienon taikatempun? Haa! Hokkus pokkus traa! Oi! Hokkus pokkus tralala! Ah. Hokkus pokkus tralala! Hei! Kuka oikein sammutti palot? Pitkäksi. Eikä se enää palaa ennalleen. Rakas Nenuseni, onpa mukava nähdä. Thank you.
unen. Minne ihmeeseen? Te olette viemässä minua! Temppu. Minäkin haluan kokeilla. Karhu, mene sisään. Hokkus pokkus tralala. Eläköön, se onnistui. Hokkus pokkus tralala. Katosi. Tämä vaatii tutkimuksia. Haa! Ykakone 5-6, nyt vaan ohjelmat hakuun. Mikrofonia painetaan. Masha ja Karhu, ahaa! Se on näin helppoa. Ja nyt sun vuoro!